tosi mukava itse asiassa olla täällä, kun meitä siinä työhuoneenkin on tosiaan kiveeton päässä, niin pääsee siitä kätevästi tähän kävellen. Niin, mitäs itsestäni sen verran, että mä oon tosiaan tilastotieteen proffa, ennen kaikkea menetelmäkehittäjä ja sitten aina joskus silloin tällöin pikkusen, ainakin mun ryhmässä analysoidaan ihan dataakin. Te olette tokaluokkalaisia nyt sitten lukiossa pääosia, ainakin suurin osa, eikö niin? Ja tilastotieteen kurssi takana. Kuinka moni on ajatellut osallistua tilasto-olympialaisiin ensi vuonna, ensi syksynä? Onko kukaan ajatellut? Mun pitää tässä vaan mainostaa, että ei ole siis mun järjestämä, mutta tilastokeskus järjestää siis lukiolaisille tämmöiset tilasto-olympialaiset aina kerran vuodessa. Ja siellä on, täältäkin on ollut kyllä osallistujia ja tosi hyviä töitä. Jeps. Mutta mä ajattelin, että tänään, jos jutellaan vähän siitä, että miten tilastoilla voidaan johtaa harhaan, ja sitähän me kaikki, itse asiassa aivan kaikki meistä kohtaa sitä. Joskus me huomataan se ja joskus ei. Sitä on sen verran paljon mediassa ja välillä jopa ihan valtamediassa. Silloin se ei, sanoisinko, että usein se ei edes ole niin kuin, että sitä tehdään tarkoituksella. Että sitähän saatetaan tehdä sekä vahingossa että tarkoituksella. Mut mä ajattelin ensiksi kysyä teiltä, että mitä teille tulee mieleen sanasta tilastotiede? Tuleeko miten? Taulukoita. Taulukoita? Joo, itse asiassa tosi hyvä. Taulukoihin monesti me kerätään esimerkiksi dataa ja sitten se esitetään semmoisena taulukkoina. Monesti me tilastotieteilijät kutsutaan sitten niitä taulukoita esimerkiksi datamatriiseiksi. Eli siellä on sitten eri muuttujia ja havaintoja, saattaa olla vaikka ne havainnot riveinä ja eri muuttujat sarakkeina. Ja sitten siellä on niitä lukuarvoja siitä, mitä on havaittu. Saattaa olla vaikka opiskelijoita ja sitten siellä on vaikka opiskelijan pituusia, kengän numeroja, hiusten väri siellä. Yleensä koodataan jonkunnäköisinä numeroina semmoiset kategorisetkin tai semmoiset niinku kvalitatiiviset muuttujat, kuten esimerkiksi hiusten väristä me saatetaan antaa vaikka vaale on ykkönen, tumma on kakkonen, punainen on kolmonen, jne, vihreä on nelonen ja et cetera. Mitä muuta? Tuleeko mitään muuta mieleen sanasta tilastotiede? Joo. Kaikki käppyrät. Joo, tosi hyvä. Siis tosi usein, sit kun meillä on sitä dataa, meillä on se ensin siinä taulukossa, on hirveän vaikea ymmärtää, että mitä siinä aineistossa tapahtuu katsomalla pelkästään numerista taulukkoa. Ja saatetaan me sen aineiston lisäksi toki laskea siitä jotain tunnuslukuja, esittää nekin taulukkoina, esimerkiksi keskiarvoja tai hajontalukuja, etc. Mutta yleensä sen jälkeen se seuraava vaihe on se, että lähdetään visualisoimaan, tehdään niitä käppyröitä siitä aineistosta. Ja niiden käppyröiden tavoitteena on nimenomaan se, että se, joka niitä katsoo, niin se katsomalla sitä kuvaa näkisi niin semmoisella yhdellä silmäyksellä semmoisia suuntaviivoja. Jos meillä on esimerkiksi aikasarjaa, leikitään, että meillä on tässä vaikka lämpötila-aineistoja. Heinäkuun maksimilämpötilat vaikka Espoossa 50-luvulta viime kesään saakka, eikö niin? Sitten me piirretään siitä semmoinen aikasarjakuva ja niin me voidaan yhdellä silmäsyllä nähdä, että miten se heinäkuun maksimilämpötila on kehittynyt, että onko se ajan saatossa noussut tai laskenut. Ihmisen aivot on semmoiset, että me monesti niin kuin me tykätään saada se tieto niistä kuvista sen sijaan, että me katsottaisiin, varsinkin jos ne numeriset taulukot on niin tosi isoja, niin niistä on vaikea saada sitä infoa. Jees. Sitten tietenkin te olette oppinut jo jonkun verran tilastotieteestä. Oletteko te tehnyt yhtään esimerkiksi tilastollista testausta? Aika pientä, mutta
siinä niin kuin aloiteltu sitä. Joo. Joo. Tilastollinen testaus. Mä luulen, että lukioissa monesti niin kuin mennään pikkusen sinne suuntaan, mutta ei tule semmoista ihan formaalia tilastollista testausta vielä. Ja mitä se tilastollinen testaus on? No, se on esimerkiksi sitä, että meitsi vaikka väittäisi nyt, että Otaniemen lukion opiskelijat, niin ne pärjää matematiikan ylioppilaskokeissa paremmin kuin lukion X-opiskelija. Nyt sitten jos meitsi katsoo niitä tuloksia, niin ennen kuin mä rupean niinku tuolla Turulla ja Toreilla sitä niinku yhdelle paukutelle väittämään, että näin on, niin mä haluan ensin katsoa, että joo, onko tätä eroa, ja sitten mä haluan katsoa, että onko se tilastollisesti merkitsevä se ero. Ja sitten mä tilastotieteilijänä ehkä käytän jotain formaalia tilastollista testiä, mistä mä saan sitten semmoisen niin sanotun P-arvon, joka kertoo mulle, että jos olisi niin, että tässä ei ole oikeasti eroa, niin mikä olisi se todennäköisyys, että mä saisin tämmöisen testisuuren arvon tai vieläkin sitä äärimmäisemmän testisuuren arvon. Siis sillä oletuksella, että siinä menestymisessä ei ole eroa. Ja jos se P-arvo on tosi pieni, eli se todennäköisyys sillä, että mä saisin tämmöisen testisuuren arvon, on tosi tosi pieni sen oletuksen alla, että oikeasti siellä ei niinku semmoista eroa ole, niin sit meitsi on, että jes. Kyllä näyttäisi siltä, että todennäköisyys tälle testisuurelle arvolle on tosi pieni, jos ei tässä ole eroa, niin meitsi voi lähteä sinne Turulle ja Toreille sanomaan, että hei, kyllä Otaniemen lukiolaiset, ne pieksää nyt sen lukion X-opiskelijat vaikka siinä matika YO-kokeessa. Semmoista kaikkea ehkä tulee itselle mieleen sanasta tilastotiede. Sitten sen sanan etymologiasta, eli mistä tulee nyt sitten sana statistics, mikä sitten käännetään tilastotiede, niin muutamasta eri lähteestä kun katsoo, niin sieltä löytyy, että ehkä niinkö latinasta ja sitten Italiasta, niinkö siis historiallisesta Italiasta sanotaan, saksan kielestä, mutta yleensä ne lähtee niinkö sanoista, esimerkiksi statistikum, mitkä viittaa valtioon. Ja tavallaan sieltä se tilastotiede lähti niin kuin valtiosta ja hallinnosta, kun haluttiin kerätä vähän dataa niistä ihmisistä, että kuinka paljon populaa täällä nyt vaikka asustaa, kuinka paljon asuu tuolla kaupungissa, entä tuolla, syntyykö sille paljon jengiä, entäs kuinka paljon sieltä kuolee, mites toi vilja sato, tuliks hyvä tänä vuonna, jne. Ja siitä sitten valtiot rupes keräämään tietoa, ja sitten siitä alkaakin jo tulla aikasarjaa, ja sieltä se tilastotiede tavallaan sitten lähti kehittymään. Ja tänä päivänä, jos mä mietin, niin aivan massiivisia määriä kerätään aineistoja. Niitä köllöttelee kaiken maailman databaseissa ympäriinsä niitä käytetään hyvin monenlaisissa asioissa. Tietenkin valtiot, kunnat käyttää tosi paljon esimerkiksi väestöön liittyviä aineistoja, analysoi niitä, jotta me osataan vaikka ennakoida, että jos noin ja noin paljon syntyy lapsia, niin mitä se tarkoittaa, 7 vuoden päästä pitäisi koulussa olla noin ja noin monta paikkaa. Entäs maahanmuutto, maasta poismuutto, muuttoliike kaupunkien välillä, mihin suuntaan se on menossa, väestön rakenne, mihin suuntaan se on menossa, ja sitten tosi monia tämmöiseen talouteen liittyviä asioita tilastoidaan ja niitä sitten analysoidaan. Yritykset käyttää tosi paljon dataa, ihan niin kuin esimerkiksi niiden tuotantoprosessien optimoimiseen ja myynnin apuna markkinoinnissa. Joka kerta, kun me menee internettiin, niin siellä on ihan valtavan isot datamyllyt alla. Google käyttää dataa, Amazon käyttää dataa ja analysoi sitä.
Mutta mitä on tilastollinen tutkimus? No se on sitä, kun me kerätään aineistoja, me lasketaan niistä tunnuslukuja, me kuvaillaan niitä aineistoja. Te olette tehneet ainakin jo tätä teidän kurssilla. Eli teillä on joko annettu joku aineisto, mitä te kattelette, mä en tiedä, oletteko te kerännyt itse. Mutta monesti me kerätään itse silleen, että ei me vältti sitä edes ajatella, että me kerätään itsestämme dataa. Sitä saatetaan kerätä silleen, että sitä ei niin kuin ajatella, että mä kerään dataa. Mutta jos vaikka haluaa ostaa uuden puhelimen, niin no se ei ole itsestä kerättävä, mutta siis jos mä haluan vaikka ostaa uuden puhelimen, niin kyllä mä katson muutamasta paikasta, että millaisia on tarjolla, paljonko ne maksaa, eiks vaan? Mä kerään dataa tänne meitsin päähän mun päätöksenteon tueksi. Mä saatan katsoa, että hei, paljonko oli lämpötila nyt viimeisen 7 päivän aikana. En ehkä formaalisti niin, että mä nyt pistän jonkin taulukkoa aina joka aamu sen lämpötilan. Mutta täällä mun päässä se on kerättynä. Ja sit mä mietin, että mitäs mä huomenna pistän päälleni. Ja monesti se liittyy siihen, että kuinka lämmintä kylmää on ollut viimeisen viikon aikana. Mutta täällä te olette jo sitten oppinut varmaan laskemaan keskiarvotuttu, eikö olekin? Entäs mediaanituttu? Onko mediaanituttu? Varianssi, onko tuttu? Keskihajonta? Hyvä. Kuvaajista, oletteko tehnyt histogrammeja? Histogrammi on semmoinen, missä on semmoisia pylväitä ja ne on yhdessä kiinni toisissaan. No, pylväs. Kuvaaja on semmoinen, missä on niitä pylväitä, mutta ne ei ole kiinni toisissaan. Vähän samannäköinen, mutta ne välit puuttuu, et cetera. Sitten te olette varmaan jo tehnyt myös päätelmiäkin niiden pohjalta, etteikö ole? Kyllä, näin on. Ja monesti näitä päätelmiä tosiaan käytetään sen päätöksenteon tukena. Esimerkiksi, mitä meitsi laittaa huomenna päällensä, mistä mä ostan mun uuden puhelimen, mutta myöskin, mikä on kunnallisveroprosentti. Eikö niin? Isoja asioita myös pohjaa. Se on tilastollista tutkimusta, mutta mitä se on tilastotieteen tutkimus? Ja mä ajattelin, että matematiikasta kiinnostuneena, niin mä ajattelin, että Metsi sanoi siitäkin ihan sanasen. Tilastotieteen tutkimus on sitten pikkusen eri asia. Että jos sä ajattelet semmoista tilastotieteilijää, joka analysoi sitä dataa, se kerää dataa, se analysoi, käyttää sitä päätöksenteon tukena tai sitten tarjoaa siitä jotain raporttia niille päätöksentekijöille, niin se käyttää tilastotieteen työkaluja. Mutta jonkun tarvitsisi tehdä ne työkalutkin. Meinaan, että mulla on raksamies, eiks vaan, se käyttää työkaluja siellä, kun se esimerkiksi remontoi mun talon kattoa tällä hetkellä. Kun sieltä tuli vesi läpi pahasti. Ja samaten se tilastotieteilijä, joka analysoi dataa, niin se käyttää myös työkaluja. Ne on sitten tehnyt se tilastotieteen tutkija sille tilastollista tutkimusta tekevälle. Ja niin kuin siis mietitään tänä päivänä, ei se raksamies ei kerta kaikkia enää pärjää pelkällä vasaralla. Niin tämän päivän tilastotieteilijäkään, kun se analysoi sitä dataa, niin ei se oikein enää pärjää sillä varianssilla ja keskiarvolla, vaan meillä on niin valtavan monimutkaisia aineistoja ja tarvitaan myös uutta menetelmäkehitystä, jotta ei ne aineistot vain makaisi nyt siellä databaseissa, koska eihän me niistä hyödytä, ne ei auta meidän päätöksentekoa, ne ei auta meidän optimoimaan meidän prosesseja tai miettimään, että mikä se hyvä veroprosentti olisi, jos ne vaan köllöttelee jossakin datamatriisissa. Ja sen takia myös kehitetään menetelmiä. Jos mä mietin tuossa, jos lähdette yliopistoon ja menette siellä tilastotieteen kursseille, niin siellä on aika paljon myös sitä matematiikkaa. Eli siellä puhutaan sitten siitä, että kun sulla on se keskiarvo, niin se oikeastaan estimoi semmoista kuin odotusarvo. Ja se odotusarvo on sitten tietyn tyyppinen integraali. Ja niin kuin pienenä esimerkkinä. Ja sitten jos teistä tulee joskus vaikka, että rupeat oikeasti kehittämään niitä tilastotieteen menetelmiä, niin silloin se on sitä menetelmäkehitystä ja sitten me tutkitaan niitä meidän uusien menetelmien matemaattisia ominaisuuksia myös. Eli halutaan tavallaan osoittaa, että hei,
mulla on joku tämmöinen estimaattori, no estimoiko se nyt sitä, mitä sen pitäisi estimoida? Miten se käyttäytyy, jos mulla on pieni otos? Miten se käyttäytyy, jos mulla on paljon dataa? Yleensä paljon dataa, enemmän informaatiota, kaikki toimii mukavammin. Ja esimerkiksi mun omassa tutkimusryhmässä niin me kehitetään tällä hetkellä menetelmiä ääriarvoteoriaan. Ja mitä se ääriarvoteoria on? No se on sitä, että me koitetaan niin mallintaa esimerkiksi, kuinka harvinaista on harvinainen. Ja se tavallaan, tai oikeastaan se sai alkunsa siitä, että Hollannissa siellä on vettä ympärillä kauheasti. Ja sitten siellä on niitä patoja, ettei se vesi sieltä tulvis sitten ja veisi taloja mennessänsä. Ja sitten rakennettiin patoja ja mietittiin, että hei, kuinka korkea tämän muurin nyt pitäisi olla, että se todennäköisyys, että vesi tulee sieltä yli seuraavan 100 vuoden aikana, on nyt sitten, että se todennäköisyys sillä on nyt joku P, ja se P on nyt sitten tosi pieni. Menee vähän hankalaksi, kun ei ole koskaan havaittu sitä dataa niillä korkeuksilla, eli piti arvioida semmoisia todennäköisyyksiä, semmoisista tapahtumista, mitä ei koskaan nähty. Helppohan se on arvioida todennäköisyyksiä. No mikä on todennäköisyys, että vaikka suomalainen nainen on alle 155 senttiä? Semmoisia löytyy. Eiks vaan? Niin sitten me voidaan niinku katsoa niistä suomalaisista naisista ja ottaa sieltä iso otos ja katsoa, että hei, tässä 10 000 hengen otoksesta, kuinka moni nyt oli alle 155 senttiä, eiks niin? Se on tapahtuma, mistä meillä on dataa. Ääriarvoteoriassa me pyritään sitten kehittämään menetelmiä, millä me pystytään arvioimaan todennäköisyyksiä jopa semmoisista, mitä me ei ole havaittu. Ja sitten kun se tehdään vaikka moniulotteisessa avaruudessa, niin se on epsilonin verran tikkusta. Ja toinen, mitä vaikka Meitsi-ryhmässä tehdään, niin kun me ollaan tavallaan totuttu data-analyysistä, meillä on numeroita, eikö niin? Vaikka pituus? Joo, okei. Okay. Mutta mietitään sitä pituutta. Ihmislapsi syntyy. Se on joku semmoinen tosi pieni, eiks niin? Sitten se alkaa kasvaa, se on vähän isompi iäne. Se on oikeastaan jatkuva funktio se sen kasvu, eiks okki? Loppupeleissä. No se ihan loppuvaiheessa alkaa mennä alaspäin. Mut niinku tiettyyn vaiheeseen asti, niin mennään niinku pääosin ylöspäin. Se on funktio, mutta se on tietyn tapainen funktio. Se on semmoinen funktio, joka ei lähde, ellei ole jotain ongelmaa, niin menee alaspäin. Kehitetään myös Meitsi-ryhmässä menetelmiä, millä analysoidaan funktionaalisia aineistoja. Eli tämä pituus oli siis yksi esimerkki siitä. Ei me varsinaisesti sitä niin pituuskäyriä arvioida, mutta siis tehdään niitä menetelmiä sellaiselle sitten tilastollista tutkimusta tekevälle, joka katselee vaikka nyt sitten niitä kasvukäyriä. Kun ei se pituus kauheasti kerro, jos me vaan halutaan vaikka löytää, että tapahtuuko jotain hassua pituuskasvussa. Koska siis luonnollista vaihtelua, eiks jepa? Kaikki on hyviä sellaisena kuin on. Meitsikin yltää kohtuullisen korkealle. Riittävän korkealle. Jos tapahtuu jotain yllättävää, meillä on vaikka lapsi ja se alkaa 8-vuotiaana kasvaa alaspäin. Sitten pitäisi tsekkaa, että mistä se johtuu. Että onko vaikka jotain ongelmaa ravinnosaannista tai jotain sellaista. Jep. Joo. Mä laitoin tähän vielä pari esimerkkiä siitä, että sit kun me tehdään semmoisia laajempia tilastotieteen tutkimuksia, niin kyllä siellä tarvitaan molempia. Tarvitaan sitä tilastotieteen tutkimusta ja tilastollista tutkimusta. Noi ilmastonmuutos nyt, se on tärkeä, ajankohtainen aihe, niin siellähän on todella paljon tämmöisiä tilastollisia ilmastomalleja takana, kun sitä mallinnetaan. Siihen liittyy myös toki ääriarvoteoria silloin, jos me ei lähdetä katsomaan vaan, että mikä on se odotettavissa oleva, vaikka lämpötilan nousu, vaan lähdetään katsoa, että mitä on sitten ne pienten todennäköisyyksiä, koska siellä on aika paljon satunnaisuutta kuitenkin. Ja siis silloin tarvitaan niitä malleja, mutta tarvitaan myös tietenkin, että meillä on paljon dataa. No pandemia, silloin kun kehitettiin ennustemalleja, niin tarvitaan sitä matemaattista mallinnusta, mutta
Data on ihan A ja O myöskin. Yleisesti siis pitäisi olla hyviä malleja ja hyvää dataa, jotta saadaan luotettavaa päätöksentekoa. Mutta sitten siihen pääaiheeseen, eli Quizlin tilastoilla huijallaan, niin mä ajattelin, että lähdetään ihan siitä valehtelusta. No ensinnäkin voidaan tilastotieteessä tai tilastoilla valehdella tosi monella tavalla. Yksi on semmoinen, että niin ihan suoraan valehdellaan. Sanotaan, että kuolleisuus oli tasolla X, vaikka tiedetään, että se olisi ollut tasolla Y. Ei siellä ole mitään dataa takana. Niin sanotaan, että tiedetään, että keskiarvo on 3,3, niin väitetään, että keskiarvo oli 15. Aineistojen peukalointi. Tiputetaan vaikka osa datasta pois tai valitaan se aineisto jollain mukavalla tavalla. Paljon vaikeampi on sitten havaita, jossa on semmoista menetelmien tarkoitushakusta valintaa. Se on tosi vaikea, ellei ole tilastotieteen osaamista. Mistä tietää tavallinen ihminen, että joku matemaattinen malli on nyt tarkoitushakuisesti valittu tähän, koska halutaan jotain viestiä välittää. Se on vaikeaa. Sitten se löydösten tarkoitushakuinen tulkinta. Eli tehdään ihan validit analyysit, mutta sitten tulkitaan niitä sitten vähän sieltä omista lähtökohdista. Löydösten tarkoitushakuinen esittäminen. Tässä on paljon esimerkiksi tämmöistä visuaalista esittämistä, niin sitä voidaan kyllä käyttää hyväksi. Ja joskus niitä oikeasti vääristellään vahingossa ja aika usein myös tahallaan. Politiikassa näkyy tänä päivänä todella paljon tarkoitushakuista tilastojen väärinkäyttöä. Nyt Suomessa ei onneksi vielä kauheasti sellaista näy, mutta sitten kun katsotaan globaalisti, niin se on todella huolestuttava trendi. Mutta sitten jos mä mietin, että mikä on tilastotieteilijän tavoite, niin tavoitteena on kertoa totuus. Kyllähän tilastotieteilijä virheitä tekee, me ollaan ihmisiä kaikki. Mutta tilastotieteilijällä ei saa olla mielipiteitä, siis silloin kun se toimii tilastotieteilijänä. Sillä ei saa olla mitään poliittista tai taloudellista agendaa, vaan sen pitää välittää ja mallintaa sitä, mitä se data sanoo, tai kehittää niitä menetelmiä, jos se tekee sellaista. Henkilöllä, joka on tilastotieteilijä, saa tietenkin olla poliittisia mielipiteitä ja taloudellisia agendoja, mutta omassa työssään ne pitää jättää pois. Se on näin. Joo, mä ajattelin, että mä muutaman tämmöisen esimerkin, jotka on aika tunnettujakin, niin tässä. Onko kukaan kuullut teistä siitä, että rokotukset aiheuttaisi autismia? Joo, tosi moni, eikö vaan? Internet on pullollaan tätä. Ja sit siellä viitataan tosi luotettavan oloisiin lähteisiin. Tämä on ihan hirveä häpeä tiedeyhteisölle. Tämä pohjaa vielä semmoiseen todella tunnettuun tieteelliseen artikkeliin. Tästä se lähti. Se julkaistiin semmoisessa lehdessä kuin Lancet. Ja Lancet on niinkö semmoinen top tieteellinen lääketieteen lehti. Se on semmoinen lehti, missä kaikki lääketieteen tutkijat unelmoi uransa aikana julkaisevansa edes kerran. Ja suurin osa niistä huippututkijoista ei julkaise siellä kertaakaan uransa aikana. Eli tämä vaan silleen, että ymmärrätte, että se on niinkö lehti. Niin sitten siellä sitten tämmönen Jannu,
kun Wakefield julkaisi, Andrew Wakefield julkaisi artikkelin kavereittensa kanssa, kavereittensa in science kanssa, jossa hän sitten yhdisti, sanotaan näin, semmoisen kuin MMR-rokote. Suomessa puhutaan MPR-rokotteesta ja autismin. Tämä rokote on siis tukkarokko, sikotauti, viurirokko vastaan tämmöinen yhdistelmärokote. Ja mikä tästä tekee häpeällisen? No ensinnäkin se, miten se tutkimus tehtiin, se on aivan luokatonta. Mutta vielä häpeällisemmän se, että miten ihmeessä se pääsi sinne Lancettiin asti läpi. Ei ketään niin kuin stopannut sitä. Tässä tutkimuksessa on 12 havaintoyksikköä, 12 lasta. Nämä 12 lasta ovat sairaalahoidossa, joutuneet sairaalahoitoon erinäisistä syistä, mitkä liittyvät vähän niin kehityksen viivästymään jne. No siellä sitten Wakefield kavereittensa kanssa huomaa, että hei, näistä 12. 8 on saanut vastikään, kuulkaa, ton MMR-rokotteen. Ja sitten niillä diagnosoidaan toi autismi. Että kyllä se nyt varmaan on sitten tämän perusteella niin, että toi tuhkarokko, sikotauti ja viurirokote sitten aiheuttaa autismia. Mikä meni pieleen? Yksi otoskoko. 12! 12! Sattuma niinkö... Sitten mikä muu meni pieleen? No nää sattuu olemaan semmoista ikäluokkaa, että ne oli just sen ikäisiä lapsia, että niille annetaan toi MMR-rokote Englannissa just siihen aikaan. Eli oli vaan katsottu, että hei, 8 näistä, ne on nyt saanut tämän rokotteen ja niillä on sitten autismikirjohäiriö diagnosoitu. Siinä rupeaa tilastotieteilijällä pikkusen pää särkemään. Eli jos tämmöistä olisi oikeasti haluttu tutkia, niin olisi pitänyt olla satunnaiskoe, tietenkin isoja otoksia. Eli satunnaisesti me laitetaan lapsia, jotka saa sen rokotteen, jotka ei saa sitä rokotetta, ja sitten seuranta-aika, ja kuin suuri osa niistä rokotteen saaneista nyt sitten saa tämän diagnoosin, ja kuin suuri osa näistä, jotka ei saa sitä rokotetta, jne. Ja sitten pitää tehdä sitä tilastollista testausta, mistä puhuttiin, katsoa, että onko tässä nyt tilastollisesti merkitsevää eroa. On lukuisia tutkimuksia, jatkotutkimuksia tehty tästä aiheesta, ja sitä yhteyttä nyt vaan ei löydy. Ja sitten seuraavaksi meitsi vielä rupeaa täällä itkemään, että mitäs vikaa autismissa. Et jos mun pitää valita mahdollisesti tosi vaarallinen rokko, niin mun lapselleni meitsi voisi kyllä sit ottaa sen toisen vaihtoehdon. Ja sitä linkkiä ei todella edes ole. Tämä on niinku uskomattoman luokatonta tutkimusta, mitä tässä on tehty. Suoraa valehtelua. Ja sitten näihin hän sitten tuolla netissä vieläkin tähän Wakefieldin paperiin viitataan luotettavana lähteenä. Lancetissakin, kaverit, Lancetissakin on osoitettu. Ja nyt sitten, mitä? Poliitikot yrittävät lakaista maton alle nämä tutkimustulokset, jotka tämän yhteyden osoittavat, koska sieltä rokotteista meihin yritetään niiden kautta asentaa mikrosiruja tai whatever. Niin, tämä on ihan kauheata. Se on ihan kauheata. Olkaa varovaisia internetin maailmassa. Mä itse asiassa luulen, että teille se on helpompaa kuin vaikka meille. Mun ikäpolven. Mä meinaan, että kun te olette syntynyt siihen, kun te luette jotain netissä, niin korjatkaa, jos mä oon väärässä, mutta käykö niin, että sitä aina vähän miettii, kuka tän on kirjoittanut. Eiks vaan, kuka tän on kirjoittanut ja voiko tähän luottaa ja jne. Meidän sukupolven ihmiset, kun
Me ollaan totuttu lukeen uutisia sanomalehdestä, jossa on niinku luotettavaa journalismia. Ja sitten nyt kun tavallaan ketä vaan voi oikeastaan julkaista mitä vaan, me ei olla kasvettu siihen, niin meitä ehkä pystyy helpommin fuulaan. Mutta ehkä se on tärkeää just aina miettiä, että kuka tän nyt? Onko tämä nyt oikeasti sellainen ihminen, jolla on sellainen tausta, että se tietää tästä asiasta jotakin? Ja missä julkaistu ja onkohan täällä henkilöllä jotain omaa poliittista agendaa? Sekin on aina hyvä muistaa. Joo. Sitten tähän aineistojen peukalointiin. Toinen tämmöinen tosi tunnettu esimerkki. Kunnioitettavat professorit Reinhardt ja Rogoff. Tämä tapahtui 2013, eli meitsin mielestä eilen, teidän mielestä kauan sitten, eiks niin? Se on tosi jännä. Oikeasti kun tuutte tähän ikään, mulla on siitä dataa. Aika nopeutuu. Se tuntuu oikeasti. Vuosi tuntuu, että se 5 vuotta. Teillä varmaan niin 5 vuotta on törkeen pitkä aika. Vuosikin tuntuu pitkältä. Eli 2013. Ja ei ole vanha juttu siinä mielessä, että vitsit näitä tuloksia vieläkin käytetään. No Reinhardt ja Rogoff, ne julkaisi. Nyt mun täytyy lunttaa, että mikä sen lehden nimi oli. Semmosessa kuin American Economic Review Paper and Proceedings. Siellä julkaisivat tämmöisen kuuluisan artikkelin, missä he osoittivat, että jos valtion velan ja bruttokansantuotteen suhde on yli 90%, eli valtion velka jaetaan bruttokansantuotteella niin kuin vuosittaisella. Ja valtion velka on siis se, kuvaako valtio nyt käyttää rahaa kaikkiin investointeihin ja siihen, että pidetään tätä koulua ja rakennetaan rautateitä, niin voi ottaa sitten velkaa. Valtiohan voi ottaa sisäistä velkaa kansalaisiltaan tai muilta tai kansainvälisiltä toimijoilta tai pankeilta, eikö niin? Lähes kaikilla valtiolla on jonkun verran velkaa ja sitten sitä käytetään niihin investointeihin. Ja sitten taas, mikä se bruttokansantuote on? No se bruttokansantuote voidaan määritellä parilla eri tavalla, mutta se voidaan ajatella esimerkiksi, että paljonko on niin se kokonaistuotannon määrä koko valtiossa tai se niin arvon nousu kaikista tuotteista ja palveluista. Yksinkertaisesti mitä se kuvaa? Bruttokansantuote kuvaa tavallaan sitä, kuis hyvin meillä menee nyt sit taloudellisesti, paljonko sitä me valtiona tuotetaan. Siinä on mukana sitten kaikki. Nämä siis osoittivat Reinhardt ja Rogoff, että jos tämä suhde, eli jos on niinku liikaa sitä velkaa verrattuna siihen bruttokansantuotteeseen, erityisesti jos se on yli 90%, 0,9, niin siitä seuraa negatiivista kasvua, eli talous ei mene ylöspäin, vaan nyt sukelletaan. No sitten kävi niin, että yksi tosi tärppä opiskelija, yliopisto-opiskelija, niillä oli semmoinen kurssi, missä niiden piti valita joku niitä kiinnostava tieteellinen artikkeli ja toistaa sen tilastollinen analyysi. No tämä opiskelijasta toisti sen tilastollisen analyysin ja päätyi eri tulokseen. Toisti uudestaan tämän tilastollisen analyysin, päätyi eri tulokseen. Tarkisti, että missä virhe. Ei löytänyt virhettä, meni koputtelemaan sen kurssin proffan ovelle, että hei, voit sä jeesaa, että mä oon oikeasti toistanut tämän monta kertaa, mä en löydä täältä virhettä, että mitä mä teen väärin. No proffa jeesaa, katsotaan yhdessä, et sä tee mitään väärin. Siinä sitten kilauttamaan, tai olisiko sähköpostia lähtenyt Reinhardtille ja Rogoffille, että viittittekö teki vilkasta, että kun me ei kyllä päästä samoihin tuloksiin, niin nyt täytyy taas lunttaa, että mä muistan nämä maat oikein. Tanska, Kanada, Belgia, Itävalta ja Australia oli Excel
tämmöisestä taulukosta vahingossa tipahtanut pois. Sitten kun lisättiin sinne Tanska, Kanada, Belgia, Itävalta ja Australia, niin tämä huima miinus 0,1% kasvu, tämä negatiivinen miinus 0,1%, se kääntyikin 0,2%. Negatiivinen kääntyikin positiiviseksi. Ja ei siinä mitään, siis virheitä me kaikki voidaan tehdä, mutta Yhdysvalloissa nyt poliittisessa päätöksenteossa edelleenkin viitataan tähän Reinhardt ja Rogoffin paperiin ja perustellaan sillä vaikka tiettyjä talouteen liittyviä päätöksiä. Ja en mä sano, että ne päätökset niillä vääriä on, se on eri asia. Mutta ei niitä nyt hyvänen aika voi perustella virheellisellä analyysillä, mistä on unohtunut pari maata. Nyt enhän mä voi tietää, se on oikeasti voinut olla ihan oikea virhe, mutta aika hiljaa noin Reinhardt ja Rogoff on ollut silloin, kun vaikka tuolla Yhdysvalloissa poliittisessa päätöksenteossa edelleen viitataan niiden paperiin, niin enpä ole kauheasti kuullut, että ne nostaisi kättä pystyyn. Hei, muistakaa nyt, että tässä oli pieni virhe. Joo, mulla on sitten toinen esimerkki, mä ajattelin tähän aineistojen peukalointiin, se, että kun sitä dataa kerätään. Et ei pelkästään niin, että pudotetaan sieltä dataa, mutta ootteko nähnyt kaiken maailman verkkosivuillahan monesti tämmöisiä kaikki kysymyksiä, että niin vaikka, että onko Trump kova jätkä, kyllä vai ei, eikö vaan? Ootteko törmännyt mihinkään vastaavaa ikinä? Missä pitää painaa? No ei ehkä, että Trump kova jätkä, mutta pitääkö niin? Semmoisia, missä kysytään, että klikkaa tätä, kyllä, ei. Jonkun verran ehkä, joo. No ainakin Yhdysvallais politiikassa on usein tapana tänä päivänä sellaisia, että sinne omien kannattajien verkkosivuille postataan kyselyitä. Et jotka tulee nyt vaikka tämän poliittisen puolueen omille verkkosivuille käymään, niin siellä on sitten kysely, mistä kysellään eri asioista, missä vastataan kyllä, ei, tai saattaa olla useampiakin vaihtoehtoja. Sitten ne raportoidaan, että Yhdysvaltain kansa on tätä mieltä. Niin sehän on tavallaan, että siinä ei oikeastaan, siinä ei niin kuin hukata sitä dataa silleen, että jätettäisiin osa käyttämättä, mutta kerätään se aineisto sopivasti valitun verkkosivun kautta ja sitten raportoidaan niin kuin nyt sitten, koska siis kuka vaan voi sinne mennä. Niin sitten voidaan väittää, että tämä sitten kuvaa tätä koko populaatioa. Tosi tuhmaa. Vaikeammin havaittavissa kuin jos se uutisoidaankin jossain ihan toisessa paikassa. Laajan kyselytutkimuksen perusteella yhdysvaltalaiset ovat tätä ja tätä mieltä. Ja sitten niin ei kerrota ollenkaan, että tämä laaja kyselytutkimus tehtiin puolueensa ja se omilla verkkosivuilla. Mutta siihen vastasi 38 000 ihmistä, eli laaja, joo. Onko edustava? Sitten mikä on ehkä pikkusen vaikeammin havaittavissa, mun mielestä on tämmöinen menetelmien tarkoitushakuinen valinta. Joo. Yksi on mun mielestä, että jos katsotaan vaikka palkkatilastoja, niin se, että käytetään sitä keskiarvoa, niin se on vähän kyseenalaista. Koska palkkajakauma on usein todella vino, jopa jonkun tietyn alan sisällä. Eli usein on niin, että suuri osa jannuista saa jotain palkkaa ja sitten siellä on muutamat, jotka saa törkeästi isompaa palkkaa. Mutta yleensä niillä muutamilla, jotka saa törkeästi isompaa palkkaa, on ihan törkeästi enemmän sitä vastuuta myös. Ja sitten jos siitä lasketaan keskiarvoa, niin keskiarvohan on sillä lailla mukava
että se kuvaa sitä keskimääräistä käyttäytymistä kyllä, mutta se on herkkä niille poikkeaville havainnoille. No esimerkkinä ihan siis, mulla on vaikka nyt sitten joku yritys ja kaikki saa, siellä töissä olevat saa nyt sitten 1 500 € kuussa, paitsi sitten se toimitusjohtaja, joka saa 5 000. Niin siitä kun laskee sen keskiarvon, niin siellä on vain yksi, joka saa yli sen keskiarvon, mutta se mediaanipalkka on se 1 500. Tätä käytetään tosi paljon uutisoinnissa, niinku just palkkatilastoista. Ei pelkästään se, että otetaan se keskiarvo siellä. Monesti puhutaan ihan oikein niistä persentiilistä, että 10% saa alle tämän, 20% saa alle tämän, 30% saa alle tämän, jne. Mutta aika usein häivytetään se, että mikä on se populaatio siellä. Että onko tässä nyt niinku kaikki, jotka on niinku vaikka kokopäiväisessä täysaikaisessa työssä, vai onko tässä mukana vaikka ne, jotka on osa-aikaisessa työssä, entä työttömät? Onko ne siellä 0 eurolla mukana vai eikö ne ole siellä mukana ollenkaan jne. Ja ei siinäkään, sen voi valita miten haluaa, mutta se pitäisi raportoida. Et monesti tuntuu, että haetaan vaan semmoisia klikkiotsikoita, että ihmisiltä tulisi, että mä saan tosi huonoa palkkaa, kun verrataan tuohon. Ja se ehkä joskus julkkii. Tartuntatautitilastoista mä otin tuohon esimerkkinä, mä ajattelin, että keskiarvo ja mediaani, kun ne on teille niin kuin tosi tuttuja kuitenkin, niin jos mä katson vaikka, influenssatartuntojen määrää tietyn viikon aikana, niin niitä ei välttis raportoida joka päivä, vaan ne könttänä raportoidaan esimerkiksi maanantaisin. Niin jos mä sitten päiväkohtaisen mediaanin sieltä lasken, niin sehän on 0, eiks niin? Jos mä lasken päiväkohtaisen keskiarvon, niin siellä mä jaottelen 7 päivälle sen maanantaina raportoidun summan. Ja sehän antaa paljon oikeampaa kuvaa siitä. Ja sitten kun mä vertailen niitä keskiarvoja ajan suhteen, niin mä näen vaikka, että miten se influenssaepidemia tänä vuonna Suomessa on kehittynyt. Joo. Sellaista. Löydösten tarkoitushakuinen tulkinta. Todella yleistä on tämä, tulkitaan korrelaatio kausaalisuhteena. Mitä mä tarkoitan korrelaatiolla? Tässä on siis sitä, että on joku yhteys. Näyttää siltä, että on riippuvuus. Mutta onko se kausaalisuuden, eli onko se syy-seuraussuhde? Esimerkiksi siinä Wakefieldin paperissa. Joo, kyllä ne autistisen spektrin diagnoosin saaneet oli tosiaan saaneet sen MMR-rokotteen. Eli siinä oli tämmöinen ajallinen korrelaatio. Mutta ei ollut kausaalisuhdetta, kun ne diagnoositkin yleensä annetaan suunnilleen siinä iässä. Ja sitten yleensä ne rokotteet annetaan siinä iässä. Siellä ei ollut kausaalisuudet, korrelaatio. Aika yleinen esimerkki tässä on toi jäätelyn myynti- ja hukkumistilastot. Eli otetaan nyt vaikka tuommoinen iso ranta tai vaikka tosi monta rantaa, joilla on jäätelykioskit. Ja sitten ruvetaan katsomaan, että kun siellä rannoilla jäätelön myynti kasvaa, niin hukkuuko maassa sitten niin kuin enemmän ihmisiä siihen aikaan. Vaikka Suomessa. Jos otetaan erityisesti niin uimarantojen jäätelökioskit, eiks vaan? Siellä ei kauheasti myydä jätskiä talvella. Suomessa ei kauheasti hukuta talvella. On niin kauheasti jäätä. Niin siinä on, joo kyllä se korreloi, mutta tästähän voisi sitten näppärä tilastotieteilijä päätellä, että jäätelön myynti on riskitekijä, tai jäätelön syöminen on riskitekijä
hukkumisen suhteen, eli jäätelön syöminen aiheuttaa hukkumiskuolemia, niin se olisi sitten jo se virhepäätelmä. Tämmöisiä tehdään tosi paljon. Myös politiikassa. Kun huomataan, että jotkut asiat korreloi, niin sit tosi helposti sieltä omasta maailmankuvasta kiskastaa se, että A aiheuttaa B. Vaikka voi olla, että se B aiheuttaa sen A. Tai että siellä on joku C, joka aiheuttaa ne molemmat. Tuossa esimerkiksi kesä nostaa noita molempia. Tai sitten, että se on niinkö, esimerkiksi siinä Wakefieldissä. No se on se ikä, milloin nämä diagnoosit yleensä tehdään, varsinkin jos nämä on sairaalassa nämä pienet pupuset sen takia, että niillä on jotakin tämän tyyppistä ongelmaa. Ja se on se ikä, milloin niitä rokotteitakin annetaan. Se oli ihan kauhea juttu, koska siis sen artikkelin jälkeen tosi moni jätti ottamatta sen rokotteen ja tuli aika pahoja paikallisia epidemioita ja siellä kävi niin sanotusti huonosti osalle lapsista sen takia. Se artikkeli aiheutti kuolemia. Jees. Sitten toi löydösten harhaan johtava esittäminen. Se on ihan kauheeta, millaista kieltä joskus käytetään. Puhutaan tavalliselle yleisölle stationaarisista prosesseista ja poikkeamisesta, stationaarisuudesta. Puhutaan kvadraattisesta riippuvuudesta. Puhutaan fraktionaalisesta Brownin liikkeestä ajavana prosessina jollekin finanssiaineiston käyttäytymiselle. No kyllä se varmaan tietää, mistä se puhuu, eiks niin? Siis toi on ehkä mun mielestä niinku pahinta, että tavallaan erityisesti, no joo, tiettyjen maiden politiikassa näkee tätä. Sanotaan näin, että muutamia hyvin mielenkiintoisia analyysejä olen nähnyt, missä on puhuttu vaalivilpistä ja on esitetty todisteita vaalivilpille tiettyjen tilastojen valossa. Ehkä mun mielestä paras on tämmöinen. Katsotaan, että miten ihmiset on äänestänyt aikaisempina vuosina, mitä prosenttiosuuksia äänistä on mennyt millekin puolueelle. Siinä tulee muutos. Niin kyllähän tämä nyt on siis merkki vaalivilpistä, kun se ero on vielä tilastollisesti merkitsevä. Et ihan oikeasti muutos oli. Sitten siellä on oikein hienoa tilastollista testausta käytetty ja sitten siellä on vielä tohtori se ja se esittelee nämä tulokset. Mä ymmärrän ihan hyvin, että semmoinen ihminen, jolle tilastotiede ei ole tuttua, joka ei oikeasti kato, että mitä nämä jannut nyt väittää. Sanoo vaan, että on tilastollisesti merkitsevää eroa, jonka tämä tilastollinen testaus osoittaa näissä äänestystuloksissa. Sitten kun meitsi katsoi, että miten niin, niin todella tämä äänestystuloksissa tämä ero oli siis siihen verrattuna, että mitkä prosenttiosuudet oli puolueet sitten, niiden kannatukset ollut aikaisempina vuosia. Mun mielestä tosi mielenkiintoista, koska siis, jos me ajateltaisiin, että ne ei muutu koskaan, niin emme tarvittaisi vaaleja, ei, niin kerran 1800-luvulla järjestettiin vaalit ja sen jälkeen meillä onkin paikat jaettu tai jotain. Okei, sitten semmoiset niin asiantuntijatermien käyttö, siitä mä sanoinkin. Muutenkin voi olla monimutkaista kielen käyttöä. Sitten tää on ihan mun suosikki, nämä harhaanjohtavat kuvaajat. Mutta sitä voi käydä vahingossakin. Esimerkiksi jos käytät
muutamaa väriä sun kuvaajissa. Ja niiden värien niin sanottu intensiteetti ei ole sama. Niin voi käydä niin, että se toinen kuva, vaikka samankokoiset neliöt vierekkäin, niin toinen näyttää isommalta se alue, vaan niiden värivalintojen takia. Oletteko nähnyt ikinä netissä tämmöisiä, missä on vaikka mustaa ja valkoista käytetty silleen? Joo, ootte. Siellä on semmoisia, että on vaikka musta palkki, valkoinen palkki ja sitten pitää niin kuin katsoa, että kumpi näistä on pitempi. Sitten loppupeleissä käykin niin, että ne on yhtä pitkät tai jotain sellaista. Ne on tosi hämääviä. Ne, värien kanssa pitää oikeasti olla tarkkana. Ilmastonmuutokseen tehtynä. Mä oon nähnyt niin paljon aikasarjakuvaajia, missä on silloin mukavasti zoomattu. Et kun me kuitenkin tiedetään, että vaikka niissä lämpötiloissa on syklisyyttä, ei pelkästään vuoden aikojen mukaan, vaan myöskin näiden merivirtojen mukaan, niin sitten on zoomattu ja näytetty esimerkiksi vain semmoinen pätkä lämpötila-aikasarjaa, missä sitten näkyy, että lämpötila menee alaspäin. Tai sitten on zoomattu niin pirskatisti ulospäin, että se meidän X-akseli tulee ihan kauhean isoksi, niin että vaikka siellä olisi niin kuin trendi, niin se ei näy, kun se näyttää ihan niin kuin tämmöiseltä viivalta, koska me ollaan niin kuin, tai anteeksi, zoomattu, onko se nyt sisään vai ulospäin, mut siis tarkoitan, että se akseli on, kummispäin se nyt menee, se akseli on, siis lyhyt, eikö niin? Niin silloin näyttää suoralta viivalta. Kun se skaala on tosi pieni, eli vaikka semmoinen 10 000 hyppy niin on mikromillin kokoinen, niin sittenhän sulla niin se näyttää ihan suoralta se viiva. Tällaisia mä oon nähnyt. Toisaalta mä oon sitten nähnyt sellaisiakin, että zoomataan toiseen suuntaan. Ihan minimaalinen erotus siellä näyttää ihan putum, valtavalta hyppäykseltä. Ja sitten yleensä niihin venytettyihin tai kutistettuihin akseleihin, niin niihin sit lisätään vielä semmoiset katkaistut akselit, että ei aloiteta nollasta, niin hämää vielä sitten enemmän. No joo, ja sitten mä oon tuonne vielä laittanut, että jätetään osa löydöksistä raportoimatta. Toi on iso ongelma, mietitään vaikka lääketieteen tutkimusta, kun se julkaisuprosessit on semmosia, että sun on vaikea julkaista, jos sä et löydä mitään. Eiks niin? Niin tehdään vaikka nyt sit jotain tutkimusta ja meillä on vaikka kaksi ryhmää ja että onko toi nyt riskitekijä vaikka tommoseen sairaukseen ja sairauteen ja sitten tutkitaan sitä, niin jos sitä ei löydy, niin sitä on vähän vaikea julkaista, eiks niin? Mut sit kun me tiedetään, että jos kauheasti etsii, niin sattumaltakin voi löytää jotakin, eiks vaan? Mä oon nähnyt netissä semmosen hirveän hauskan sarjakuvan, missä on tämmösiä jelly beans, tämmösiä karkkeja. Ja mä en muista mitä niiden karkkien syöminen siinä sarjakuvassa aiheutti, mutta siinä tutkittiin ensin, että jos syö ruskeita näitä karkkeja, niin tuleeko sitä sairaus X? Ei tuu. Jos syö vihreitä, tuleeko sitä? Ei tuu. Jos punaisia, tuleeko? Ei tuu. Jos bla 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 ja mennään niin kokeillaan tosi monta kertaa. Vihdoin löytyy otos, missä näkyy se yhteys. Sattumalta, eiks niin? Että se on ongelma oikeasti. Monesti itse aina koitan muistuttaa siitä, että no finding is a finding. Eli se, että kun sä et löydä jotakin, niin se on löydös. Jos ei ole eroja näiden joukkojen välillä, se on tulos. Ei vaan se, jos niitä eroja löytyy. Mulla on taskuraha esimerkki. Tässä on Lauri. Ja Lauri saa kuukausirahaa nyt 20 €. Mun on nyt pakko kertoa tämmönen side remark. Mä oon joskus tämmönen side remarkkeja pahoittelut siitä. Mut meitsi kyllä asuu yhden Laurin kanssa, niin ei ehkä sattumalta tullut toi.
nimivalinta tähän, mutta Lauri saa nyt tässä, Lauri on tässä pieni Lauri vielä, se saa kuukausirahaa 20 euroa. Ja se asuu äiti ja iskän luona ja sieltä sitten, tiedätkö, vaatteet tulee, harrastukset maksetaan, puhelinkulut, jääkaapista löytyy ruokaa, Lauri, se meitsinkin Lauri muuten tykkää, se tykkää nameista ja pizzasta. Oi kauheeta, oikeesti, se on Uppsalassa töissä, arvatkaa mitä se syö joka päivä, kun se on Uppsalassa. Uppsala yliopistolla proffana ja se on aina sieltä maanantaista keskiviikkoa, se tulee kotiin ja kysyy, mitä söit maanantaina? Pizzaa. Mitä söit tiistaina? Pizzaa. Mitä söit keskiviikkoa? En ole ihan varma, muistanko oikein, ettei vaan olisi ollut pizzaa. No niin joo, siis Lauri tykkää käydä pizzalla. Ja sitten omasta mielestä Laurilla on ihan liian vähän käyttörahaa, kun pitäisi päästä pizzalle myös torstaina ja perjantaina. Ja no se mietti sitten, että milläs mä saisin enemmän. Siitä kuukausirahaa 20 tuntuu pieneltä. Ja no, koulussa tilastotieteen kurssi meneillään, niin meitsipä kerää sitten dataa, meinas Lauria. Se kyselee luokkakavereilta, että minkälaista kuukausirahaa ne sitten saa. Ja no, tämän Laurin luokalla siellä on 21 luokkatoveri, aika pieni luokka, eikö vaan? Se on pieni luokka sen takia, ettei slaideille ei oikein mahtunut enempää ihmisiä. 21 luokkakaveria siellä ja siellä sitten Emili saa peräti 150 euroa kuukausirahaa, Olka 120, mutta siellä on niinku sit vähän enemmän vastuitakin, että jos saa enempi rahaa, niin yleensä joutuu sitten maksaa vähän muitakin juttuja kuin mitä se Lauria. Osa tuolla saa sitten niinku nollakin euroa, ne ehkä käy itse töissä. Joo, no pakko kertoa, tuli taas sivuhuomio. Mun tytär sai elämänsä ensimmäisen kesätyöpaikan. Ja se on kova juttu, eilen tuli päätös. Se on tosi siistiä. Jee, okei, okay, joo. Mut siis takas näihin kuukausirahoihin. Mun tyttären nimi on toi Elli tässä aineistossa. Elli saa 20 euroa kuukausirahaa, mut kohta Elli saa kesätöistä rahaa. Ellikin on reipas lukiolainen itse asiassa. No niin, mutta tässä on tämmöinen data, eiks niin? Ja toi Lauri sitten päättää, että se pyytää sitä suurempaa kuukausirahaa ja se ajatteli siis perustella tätä tuolla, että mitäs ne luokkakaverit saa. Ja no se laskee sitten tästä keskiarvoa ja mediaania. Ja te olette keskiarvoa, moi vitsi, tuollahan nyt on selvä typo. Eli keskiarvossa totta kai siis jaetaan tuolla n:llä vielä toi summa, eiks niin? Eli 1 per n tolle, ja toi sigma-merkintä siis tarkoittaa summaa siellä. Eli mulla on siinä n-kappaletta havaintoja, ja mä lasken niistä keskiarvon silleen, että mä lasken ne kaikki yhteen. Esimerkiksi teidän kaikkien kuukausirahat yhteen. Voi olla myös nolla siellä summana, ja sitten mä jaan teidän lukumäärällä. Ja sieltä mä saan sen keskiarvon, ja mitä toi itse asiassa estimoi, niin kuin matemaattisesti, niin se estimoi tommosen satunnaismuuttujan x-odotusarvoa. Ja se odotusarvo on itse asiassa integraali miinus äärettömästä äärettömään x kertaa fx:stä, missä se fx on ton x:n tiheysfunktio, jos sillä sattuu tiheysfunktio olemaan. Kaikilla satunnaismuuttujilla ei ole tiheysfunktiota, mutta kaikilla on niin sanottu kertymäfunktio. Kertymäfunktio kertoo, että kertymäfunktio vaikka pisteessä 7 satunnaismuuttujalle x kertoo, että kuinka paljon todennäköisyysmassaa on saavutettu pisteeseen 7 mennessä, eiks niin? Ja pisteessä 9 se on sama kuin pisteessä 7 tai isompi, koska niinkö lähdetään siis sieltä miinus äärettömästä ja aina niinkö, mikä on todennäköisyys saada se 7 tai sitä pienempi arvo, jos mulla on jatkuva muuttuja. Ja sitten me mennään sieltä miinus äärettömästä äärettömään. Tämän kertoo siis se kertymäfunktio. Ja se kertymäfunktio,
sen, se siis lähtee nollasta ja se menee ykköseen. Todennäköisyys ykkönen on siis se, että jos ollaan siellä äärettömässä, eli jos mun satunnaismuuttujan, että missä vaiheessa niin se koko todennäköisyysmassa on saavutettu, niin jatkuvalla muuttujalla siellä äärettömässä. Ja mikä se tiheysfunktio on, se on sen kertymäfunktion derivaatta. Eli se odotusarvo on siis toisin sanoen, meillä on jatkuva muuttuja, joka voi saada kaikkia mahdollisia reaalisuoran arvoja, niin silloin se toi odotusarvo on integraali miinus äärettömästä äärettömään, se satunnaismuuttuja x kertaa fx, missä fx on siis kertymäfunktion derivaatta. Okay. Ja se on itse asiassa se matemaattinen suure, mitä meitin keskiarvo sitten estimoi. Ja tämä on herkkä poikkeaville havainnoille, eikö vaan? Mediaani sitten. Mediaani. Teille on niin kuin tämä otoskeskiarvo ja tämä otosmediaani varmasti tuttuja. Onko nämä vastaavat populaatiosuuret teille tuttuja? Oletteko kuullut niistä? Niin kuin vaikka tästä odotusarvosta ja mitä se liittyy integraaliin. Me tullaan siihen. No niin, loistavaa. Eli tässä oli pieni kurkistus sinne sitten. Joo. Ja yliopistossahan niistä sitten siellä puhutaan toki paljon enemmän. Ja ei haittaa, jos ei niistä ole vielä kuullut. Tai itse asiassa meillä ei yliopistossakaan haittaa, jos ne on unohtunut. Kyllä ne kerrataan siellä. Mediaani taas, vaikka pituuksista tai kuukausirahoista, niin me pistetään vaan suuruusjärjestykseen, eikö niin? Ja jos niitä on pariton määrä, niin se mediaani on se kaikista keskimmäisin luku. Ja jos niitä on parillinen määrä, niin se on kahden keskimmäisen keskiarvo sitten. Ja mitä sitten se estimoi? No se estimoi populaatiomediaania, joka satunnaismuuttujalle x on semmoinen luku mx, jolle pätee, että todennäköisyys sille, että se x on pienempi kuin mx, on pienempi tai yhtä suuri kuin puolikas, ja todennäköisyys sille, että se x on pienempi tai yhtä suuri kuin toinen x pitäisi olla tuolla alaindeksinä, pienempi tai yhtä suuri kuin se mx, niin se on suurempi tai yhtä suuri kuin puolikas. Jos on jatkuva muuttuja, niin toi on hyvin määritelty, eli on vain niin yksi mahdollinen populaatio. Mediaani, jos mulla on diskreetti muuttuja, eli semmoinen, että se voi saada vaikka arvoi 1, 2, 3, 4, 5, mutta ei vaikka 1,78 jne, niin silloin tavallaan määritelmä itse asiassa, noin annettuna, riippuu pikkusen, mitä määritelmää mediaanista käytetään, että onko se yksikäsitteinen vai ei, silloin meillä on diskreetti muuttuja. Kirjallisuudessa on monia, eli jos mä ajattelen sitä populaatiomediaania, ja no niin, tää lähtee nyt vähän tangentin suuntaan, mutta ei se mitään. Siis jos mulla on niitä, että on todennäköisyys, eli jos mulla on diskreetti muuttuja, niin mulla on pistetodennäköisyyksiä, joiden summa on sitten ykkönen. Sen sijaan jatkuvalla muuttujalla mulla on pistetodennäköisyys aina nolla, mutta mä voin katsoa, että mikä on se todennäköisyys sille, että se arvo on pienempi tai yhtä suuri kuin joku lukumäärä. Nyt jos mulla on diskreetti muuttuja, ja se menee sillä lailla, että se tavallaan todennäköisyys nyt, vaikka että se arvo olisi pienempi tai yhtä suuri kuin kakkonen, on 0,4. Ja se, että se on seuraava mahdollinen arvo olisi kolmonen, ja todennäköisyys, että se on pienempi tai yhtä suuri kuin kolmonen, olisi 0,6. Niin se 0,5 osuu siihen välille. Ja se riippuu pikkusen määritelmästä, että otetaanko me se
alapiste sieltä vai se yläpiste, että onko se nyt se kakkonen vai kolmonen vai onko se 2.5 esimerkiksi. Että se pikkusen riippuu, mitä määritelmää kirjallisuudessa käytetään. Mutta niin ehkä se bottom line pointti oli täällä tavallaan, että se teoreettinen suure on semmoinen, että sen oikealla ja vasemmalla puolella on niin raffisti puolet siitä todennäköisyysmassasta. Ja sitten se, millä me estimoidaan, niin me katsotaan sitä keskimmäistä lukua siellä. No tässä sitten katsotaan, mikä on tämän Laurin luokkakaverien keskiarvo kuukausiraha. Se on 40 €. 5 minuuttia, voi kauheeta! Meitsi on ollut ihan kaameen hidas. 40 €! Tosi paljon enemmän kuin Lauri saama 20, eiks vaan? Sitten pistetään ne pienimmästä suurimpaan ja katsotaan, mikä siellä on mediaani. Näitä nyt sattuu olemaan se pariton määrä, niin se on siellä se keskimmäinen luku, 15 €. Se on vähemmän kuin se Laurin saama kuukausiraha. Ja Lauri sitten menee tietenkin äitille ja iskälle sanoa, että hei, kyllä mä tarvitsin enempi kuukausirahaa, kun mun luokkakaverien keskiarvokuukausiraha on 40 ja meitsi saa vaan 20. Ja siinä niin voisit kysyä, että valehteleeks nyt sit Lauri? Lauri on ainakin sen tyypillisyysmittarinsa valinnut sopivasti. Ja myöskin sitten sen otoksensa sopivasti. Eli Lauri on ottanut sinne mukaan myös ne, jotka maksaa itse ne vaatteensa ja bussikorttinsa. Pistänyt ne sinne mukavasti sinne samaan otokseen ja unohtanut äitillensä esimerkiksi kertoa sen. Että siellä joukossa oli kyllä niitä, jotka sai isompia, mutta niillä oli sitten vähän enemmän velvoitteita, mitä nyt pitää maksaa itse. Ja tässä oli niinku just otoksen valinta, eiks vaan? Menetelmien valinta ja sitten se löydösten raportointi. Eli tämä pieni esimerkki kertoo teille siitä, että miten esimerkiksi mediassa sitä tehdään tosi paljon tätä samaa. Politiikassa, mainonnassa. Eli valitaan se otos sopivasti, valitaan menetelmät sopivasti ja raportoidaan löydökset sopivasti. Eli tarvitsisi olla tosi tarkkana. Meitsi sanoi nyt kiitti ja kysellä saa. Ihan vaan yleinen kysymys, että minkä takia keskihäntää käytetään niin kuin kuvaamaan jotain, eikä vaan käytetä varianssia pelkästään? Mitä siitä saa niin kuin lisäarvoa? Keskihajontaa käytetään esimerkiksi sen takia, että keskihajontaa käyttämällä pystytään laskemaan tiettyjen jakauma-oletusten alla esimerkiksi luottamusvälejä. Et se varianssista sitä ei suoraan pysty laskemaan. Mikä on luottamusväli? Jos mulla on parametri, esimerkiksi odotusarvo, tuossa oli se odotusarvo, mikä on se, mitä me estimoidaan vaikka sillä keskiarvolla. Niin odotusarvo, se on joku luku. Se on sen integraalin tulos, eikö niin? Me ei yleensä tiedä sitä. Me lasketaan se keskiarvo. Nyt jos me lasketaan sille keskiarvolle luottamusväli, vaikka 90% luottamusväli, niin se luottamusväli on itse asiassa sellainen, että mä ehkä esimerkin kautta, se on vähän vaikea käsite. Jos mä otan 100 eri otosta siis, ja mä lasken niistä kaikista 100 sen keskiarvon ja kaikista 100 otoksesta sen luottamusvälin, niin vaikka ne kaikki otokset tulisi siitä samasta jakaumasta, niin ne keskiarvot ei ole ihan samat, ne luottamusvälit ei ole ihan samat, kun siellä on se satunnaisuus, mikä liittyy siihen otantaan. Nyt se 90% luottamusväli, kun mä oon laskenut, niin niistä 100 luottamusvälistä, niin se oikea parametrin arvo, se odotusarvo, niin se on apauttia rallaa 90 näistä luottamusväleistä sisällä.
Eli tavallaan pisteestimaatin sijaan se antaa mulle semmoisen intervalliestimaatin. Ja monesti meitä kiinnostaa esimerkiksi, kun meillä on se luottamusväli, että onko se nolla siellä luottamusvälillä vai ei. Onko tämä meidän löydös niinku poikkeeksi esimerkiksi nollasta? Pystytäänkö me sanoa, että vaikutus on positiivinen vai negatiivinen esimerkiksi? Siihen me tarvitaan siis nimenomaan sitä keskihajontaa. Ilman sitä me pystytään toki laskemaan luottamusvälejä esimerkiksi niin sanottuja takaisinotanta eli bootstrap-luottamusvälejä ilman mitään jakauma-oletuksia. Mutta usein me lasketaan tätä luottamusvälejä sillä lailla, että me käytetään jotain tiettyjä jakauma-oletuksia. Sitten tilastollisessa testauksessa. Monet tilastollisessa testauksessa joskus se testisuore syö sisäänsä sitä keskihajontaa esimerkiksi. Sitten vielä se keskihajonta sopii paremmin yhteen sellaisen kuin mediaanin keskipoikkeama MAD kanssa. Että tavallaan se keskihajonta menee usein käsikädessä keskiarvon kanssa. Eikö myös lasketaan keskiarvosta, lasketaan keskihajontaa. Ja sieltä usein niitä luottamusvälejä. Niitä luottamusvälejä käytetään myös tämmöisessä approksimatiivisessa tilastollisessa testauksessa, mitä mä luulen, että te olette tehneet. Semmoista vähän, ootteko te tehneet semmoista, että te olette laskenut vaikka sitä 90% luottamusväliä tai ei. Ette välttämättä. Okei, ette vielä. Jos tuutte yliopistoon, siellä tehdään sitä tosi tosi paljon. Mutta se mediaanin keskipoikkeama on siis sellainen, että me lasketaan otoksesta mediaani. Sitten me joka ainoasta otospisteestä vähennetään se mediaani. Sitten me otetaan niistä itseisarvo kaikista, eli mulla on nyt n kappaletta sellaisia, että siellä on se xi miinus se mediaani, ja niiden itseisarvo. Sitten mä otan niistä mediaanin. Niin standardi normaaliakauman alla tietyllä tavalla skaalattuna se estimoi samaa asiaa kuin se keskihajonta. Ja siitä käytetään yleensä lyhennystä MAD, eli vihonen. Se on äkänen hajontamittari. Se on robustimpi kuin keskihajonta, että kun muistetaan, että keskiarvo on tosi ei-robusti, siis herkkä poikkeavilla havainnoilla, niin on se keskihajontakin. Mediaani ei ole myöskään mediaanin keskipoikkeama silloin, kun siinä on siis, vielä otetaan se mediaanien mediaani. Siinä on semmoinen variaatio myös siitä, missä sen jälkeen, kun on vähennetty kaikista ne mediaanit, pistetty ne itseisarvot sinne, niin otetaankin niistä keskiarvo. Mutta meitsi tykkää kyllä siitä versiosta enemmän, missä otetaan niistä mediaaneista vielä se mediaani, kun se on sitten niin kuin tosi robusti. Jepo, entäs muuta? Nyt kun puhuttiin näistä keskihajonnoista, niin meillä kirjassa kerrotaan, kuinka jos otetaan otoskeskihajonta, niin silloin se jaetaan n-yhdellä eikä n-llä se, niin onko se joku syy minkä takia? On, joo. Se syy on siis se, että kun tilastotieteessä me puhutaan monesti semmoisesta kuin harhainen estimaattori ja harhaton estimaattori. Ja semmoinen harhaton estimaattori on sellainen, esimerkiksi keskiarvo on odotusarvon harhaton estimaattori. Jos mä otan odotusarvon siitä keskiarvosta, niin että mä en ole niin kuin havainnut mitään lukuja xi, vaan mä ajattelin, että ne on niitä satunnaismuuttuja siellä. Sitten mä teen uuden satunnaismuuttujan zeta, mikä on siis se keskiarvo niistä xiistä. Ja mä otan odotusarvon siitä zetasta. Eli mä lasken odotusarvon siitä keskiarvosta, se on taas integraali, sit meitsi pistää sinne sen keskiarvon niin, että ne on niinku riippumattomia siitä samasta jakaumasta, niin sieltä pullahtaa ulos itse asiassa sen xn odotusarvo. Eli se on, niinku, se on harhaton. Nyt varianssia, kun me lasketaan, niin sinne pistetään sisään se keskiarvo. Ja siinä käy itse asiassa niin, että jos me lähdetään laskemaan varianssista odotusarvoa, niin jos siellä otosvarianssissa on n jakajana, niin siitä ei tule harhatonta. Siitä tulee harhaton. Jos siinä, kun me lasketaan sitä varianssia, me aina otetaan sieltä se xi minus se keskiarvo, eikö niin? Jos sen keskiarvon sijaan mä tietäisin, mikä se populaatio-odotusarvo on, eli meitsi lykkää sinne aina myyn,
enkä keskiarvoa, niin silloin se olisi harhaton, silloin kun jaetaan sillä nllä. Se keskiarvon sinne sisään laittaminen aiheuttaa sen, että kun me lähdetään sitä odotusarvoista integraalia laskemaan, niin se saadaan harhattomaksi, jos sinne laitetaan se n miinus yksi eikä n. Tämä on siis se syy. Ja sitten se tietenkin kertautuu sieltä siis sinne keskihajontaan. Entäs muuta? Jos ei muuta, niin mä haluan kyllä vielä sanoa, että ihan törkeä hyviä kysymyksiä. Te olette varmaan miettineet vähän etukäteen. Noi on aika lailla sellaisia, mitä mä saan niinku te olette lukiolaisia. Kyllä ne yliopisto-opiskelijat kysyvät noita aivan samoja kysymyksiä, niin kyllä kertoo, että... Ne on yhtä hämmentyneitä. Ne on yhtä hämmentyneitä, kyllä näin on. Tai te olette tosi teräviä. Hei, tosi kiva oli käydä. Kiitos tosi paljon, että sain tulla. Oli mukavaa. Ja toivottavasti nähdään taas.